dosyć. Nie, nie przeżyłem troll poraz. Nie! O, co się rozmawia ten... Oh no, ei kop! Teleporttais mun päälle. E-buffeille, valmis, jes. Au. No. Op. Amarin Guardian vei muuta. Mut syötiin. Hehehe, mitä vittua se mun kimppuun tulee tänne asti? Pitäis olla kohta Guardian Face. Niin, mulla on Prime. Jee, sama. Jee. Mä itse sulatan itse Dogia täällä. Niin, Guardian täällä. Nice. Okei, se tulee muuhun. Nice. Yhä täysin HP:ssä. Oh, alhaalta. Tuo oli vitun skämmi, mitä vittu se tulee alhaalta. Kauna. No ei melkein oo niin kuin se syö. RIP. Mikä on vähän harmillista. Vaan teki yllätyskäännöksä. Mä itse asiassa yritin tää asioita, mut sille ennen. I'm in danger. Tätä olit nyt vähän yllätyksenä. Oh, se teleporttaa. Nice. Neepi. Okei, mä oon silti täysillä HP:llä. Sulatuu. Saatais toimii. Oi vittu, mä en väistä lasereita yhtään, se on se kaikella. Alhaalla. Oh, mä tein napraaneja. Oh no. Okay. Oh. Oh no. Okei, mun vuoro adrenaliinipelleillä. Oo. Yksi Guardiani alhaalla.
Jännys pannaan. Se teki vitun nopeen ryntäyksen. Ah, joku tiikutte. Mä oon kysynyt, että ei saa sun muuta. Come on, adrenaliini. Okei, okay, Guardiani kuoli. Yksi niistä. Molemmat alhaalla ei oo enää Guardianeita. Nykyisen pitäis lopettaa laserit kun. Yes. Toi oli ilkeä kulma tullut. Okei, toi... Oh! Eto... Oh, ei se tuli! Let's go! Jari! Mä olin niin tyytyväinen, että sä sait sen. Vittu, mä olin... Sä tulet näkee siinä videolla. Se just lagas siinä lopussa ja se vaan teleporttas päällä mun sisään tyhjästä. Yo, DJ! Put a nitty back to the record, baby! And give me this right now!